Hiimasen Savulenkin tapahtuma-alue. Lähtö on täältä. Tuu noilta paikkeilta. Tonne ja tulee takas. Ja maali on tuossa. Tapahtuma-alue. Saunamaailma. Tuolla on tuota parkkipaikkaa. Tässä on ohjelmaa. Rauhattomuusjulistus. Humppa. Savulenkin lähtö. Tämmönen tapahtuma täällä tulossa. Kilpailu numero 661. En tiedä, olisiko sijoitus tällä kertaa myös sama. No ei nyt ehkä ihan juosta läpi. Tästä meni mestari Jarkko Järvenpää viime vuodelta. Uusiko voiton myös tänä vuonna. Täällä tapahtuma-alueella. Lapset on jo juossu ja maaliin tullut ja sitten mennään tonne tapahtumalavalle päin. Marja Pötty. Tuolla on tapahtumalava. Tää on tytöt 10 ja se on annettu pojalle. Pitäis varmaan vaihtaa. Tytöt 10. Maali on tuossa. Tonne rekisteröityy. Taitaa chippi olla näissä nykyään numerolapuissa. Ennen piti karsinaa mennä numerojärjestykseen. Tonne mennään, tonne tullaan takaa. Ah, se on Juho Ylinenkin näköjään viivalla. Nyt on Jarkko Järvenpää kovilla. Joo, siellä se valmentaja Anterokin näkyy, niin tänne jätetään tota. Mä annan laukuun sulle, jos sopii. Joo. Mennään tuonne loossiin. 2 kilsaa verkkaa. 10 minuuttia vajaa lähtöaikaa. Porukka rupeaa olemaan aika lailla tuolta viivan takana. Oho. Juho Ylinen, Jarkko Järvenpää. Täällä näin. Lähtöviivan alle pitäisi jo mennä seuraava. Vähän tänne sivupalle. Te ei auta kaatua kameran kanssa. Niin joo, se sieltä. Kuvaa koko ajan. Tunnelmia tuolla. Savulenkki tunnelmia. Joo. Oma hiiroja kaatu viime kerralla. Oo. Täällä on varovainen. Tää on kyllä aika tiivis tää lähtemässä. Tää on näin just. Niin. Ylämäki lähtee tonne. Minuutti lähtöön! Tässä se viiva taitaa olla. Joo. Vanha perinteinen lähtövarma. Joo, joo. Onneksi ihan viivaa. Joo, on kuulee. Tietenkin talo ennen. No, kellaan. Joo, nimenomaan. We'll be right back.
hyvin kova aloitus. Laitas kamera kiinni. Täällä vedetään ykköset täällä. No niin, hyvä. Käännös vasempaan. Pikku lenkille. Vitore. Kaksikymmentä yksi yksitoista. Kuvaaja. Ei jatko se on vetoa puhuttu, se on liian erheitä. Päällitys. Karin kanssa taistelin sinne. Meitä Jyrki Ruohomäki, Jouni Haatainen. 40. Toivottavasti ei ole viimeinen. Kyllä täällä meininkiä on, niin kuin näkyy. Huonokuntoisille miehille. Täällä vanhoja Heikki Vesterinen, Antero Liukkonen, joku toinen juoksija vielä. Tunnelmaa täällä, kun palkintojen jakoa ja muuta vastaavaa. Ei sitä hallina, eikö se ole harvina? Joo. Täällä Matti Lehtonen ja Hiero ja Arto Pasanen. Arto lainas kameraa mun lomareissulla. Joo, Sisiliassa oli liikan kamera mukaan. Joo. Kyllä kiitoksia vaan. Maanantaina sitten taas kiesaltaan. Palkintajako sitten jossain vaiheessa. Se on puolen tuntia. Moi! Tuo loppunakin, en olekaan kattonut loppuaikaa viimeistä 2 kilometriä. Niin. Miten pojat meni? Kyllä tästä maaliin päästä. Sauna maailma. Ei kuvata enempää täällä näin. Tää kamera pois. Tää on julkista paikkaa, mutta ei kuvata siitä. Ja näissä isommissa sarjoissa, siis osallistujamäärän suhteen isommissa, me palkitaan 6 parasta.
kuusi parasta. Ja voittaja on Alisa Virtanen, JKU 3704. Alisa Virtanen. Alisa on tuttu noista TV-lähetyksistä, kun se vetää, kasiko se on vai tonni vitonen se paras. Mutta... Esteet on paras, no niin taas on. Kerro niin, sitä minä kentän. Semmoinen kuva, jossa Antti tulee näin. Antti-Pekka Niinistö. Antillakin on nyt jotakin jäykkää, kun menee kotiin. Vähän silmää iskettiin. Toinen Juho Ylinen, Team Hoka, 31.17. Team Hokan Juho Ylinen. Juho ei ole ollut täällä ennen. Ei oo. Kyllähän mä nyt muistan, kun tää on vasta 40. kerta, niin aina jää mieleen näin nimeen. Kolmas Samuel Heinonen, Suolahden Urho, 31.50. Kovia aikoja, kovia aikoja. Kovia aikoja eletään. Tarmolla ei ollut kyllä pyyhettäkään, sillä oli vaan, oliko se lumpeen lehti tuossa ja sekin putoos sitten ohjelman jatkuessa. No niin, kuusko on palkittu jo. Paitsi nyt puuttuu tuo Nikanderi Aku. Onko Akun sukulaisia tai tuttavia, jotka vois... No, Aku saa sen kyllä, tuon palkinnon ja... Mestari Antti-Pekka Niinistö. Oliko helppo voitto tänään? Ei ollut, tiukka reitti. Kukas oli kakkonen? Juho Ylin. Paljonko se jäi sulle? Varmaan joku 15, tsekkaa ehkä. Okei, niin jo. Samuel Heinonen oli vissiin kakkonen. Että... Juu. Jäikö se sitten vähän enemmän jo vai? Siinä oli sitten jonkun verran enemmän jo. Joo, kyllä. Joo. Esittelit sitä rautakankea, niin... Kyllä, perinteinen rauta. Niin, sullakin siellä on tota... Mulla oli 2007. Joo, 17 tuossa. Miikalla takalla on 16, 15 ja 12. Kolme kiintystä on. Ja... No. Tää on 96 vuodesta, eikö? Eiku. Milloin on eka? 83. 83 ekan kerran kanki on ollut käytössä. Et vuodeksi saat sen. Juu, on kyllä kiva perinne. Ja muistat tuoda sitten tänne vaan. Tai osallistua tai tulla paikan päälle seuraavana vuonna. Niinpä. Tuo oli kyllä paha reitti. Joo. Muistan, että ihan näin paha reitti sen. Tää on aika mäkinen. Ja... Se on 9.8, mutta se vastaa aika lailla 10. Joo. Se reitti on kuitenkin aika vaativa. Niin... On kyllä todella vaativa, joo. Ja nyt oli vielä aika kova tuuli tuolla lopussa. Oliko se mennessä vai tullessa? Takas tullessa, siellä peltoaukeella. Joo. Niin, mutta taisi olla, joo. Täällä tapahtuman järjestää, onko tää Hannu Westerinen? Joo, 40 kertaa järjestet tapahtumaa. Ja... Niin. Toivottavasti edelleenkin järjestetään. Hyvää juhannusta. Kiitos vielä kerran. No, kiitos. Oli kyllä hieno tapahtuma. Joo, palataan. Morjesta. Täällä juhannusjuoksut juostuna ja kenttä aika lailla tyhjentynyt. Miikakin tässä lähtee Jyväskylään takaisin tekemään Kiimosen savulenkkivideota. 40. juhlajuoksu tosiaan oli tänä vuonna. Ja tässä oli toi Westerisen Hannu vai Heikki kumpi, niin sanoi, että toivottavasti vielä löytyy jatkoa ensi vuodellekin. Isot peukutukset kuitenkin tapahtumalle. Ja tilausta on juhannusjuoksulle myös tulevina vuosina. Muuten niin hyvät juhannukset 2024 katsojille. Morjesta!